Tämän videon aihe on geeni, ja tässä videossa ruvetaan tutustumaan hieman tarkemmin, että mitä sillä geenillä oikein tarkoitetaan. Ja nyt tässä ensimmäisessä videossa puhutaan eukaryottisolun geenistä, eli tämmöisestä aitotumaisesta geenistä, ja tämä geeni voisi olla siis vaikkapa ihmissolussa oleva geeni. No nyt tässä aluksi tulee hieman kertausta jo aikaisemmin opitusta, mutta se ei varmaan haittaa. Ja lähdetään sille, että täällä tosiaan on kromosomi. Ihmissolussa on 46 kromosomia, mikä tarkoittaa, että ihmissolussa on 46 tämmöistä DNA-ketjua. Eli kromosomi koostuu siis tiiviisti pakkautuneesta DNAsta. Ja se DNA sisältää siis kaiken perintöaineksen siellä emäsjärjestyksessä. No sitten tietty pätkä tätä DNAta on aina yksi geeni. Eli nyt tänne on sulkuihin laitettu, että tämä pätkä tässä, mikä jää sulkujen sisään, on yksi geeni. Ja nyt kun puhutaan eukariottisolun geenistä, eli vaikkapa ihmisgeenistä tosiaan, niin siellä on tämmöisiä eksonijaksoja ja intronijaksoja. Eksonijaksoja, ja sitten taas voisi tulla intronijakso. No, jos nyt ajatellaan, että tämä geeni, mikä tähän on kuvattu, se on siis DNA-pätkä, joka on muutettavissa sitten tota lähetti RNA-aksi, eli messenger RNA-aksi. Ja sitten tämä Messenger-RNA on taas muutettavissa proteiiniksi. No nyt tässä DNA:ssa tai tässä geenissä, mikä meillä oli tarkastelussa, kun se muutetaan RNA:ksi, niin sinne tulee mukaan aluksi nämä eksonit ja intronijaksot. Mutta sitten tässä valmiissa lähetti-RNA:ssa, joka voidaan muuttaa proteiiniksi, niin tässä valmiissa lähetti-RNA:ssa ei ole enää näitä intronijaksoja. Eli näitä intronijaksoja ei voi olla semmoisessa lähetti-RNAssa, joka muutetaan proteiiniksi. Ja tää itse asiassa tällä välissä onkin yksi jakso, mikä me tässä jätettiin mainitsematta. Eli ensiksi tämä DNA muutetaan semmoiseksi esi-lähetti-RNAksi, joka sisältää nämä intronitkin. Sitten se esi-lähetti-RNA silmukoidaan, ja sieltä nämä intronijaksot poistetaan, ja nämä eksonijaksot yhdistetään. Ja silloin, kun on tässä lähetti-RNAssa vaan yhdistettyjä eksonijaksoja, niin silloin se voidaan muuttaa proteiiniksi. No, tämä nyt oli jo tuttu aikaisemmista videoista, tämä proteiinisynteesi, eli tietty geeni koodaa aina tiettyä proteiinia. Mutta tämä DNA, tämä voidaan muuttaa myös muiksi RNA-muodoiksi kun lähetti RNAksi. Eli tämä DNA, joka on yksi geeni tässä tapauksessa, niin voidaan muuttaa vaikkapa kuljettaja-RNAksi, tai vaikkapa ribosomaaliseksi RNAksi. Tai näitä RNA-molekyylejä on hyvin paljon erilaisia. Tutustutaan rna molekyylin rakenteisiin tarkemmin seuraavissa videoissa. Mutta nyt täytyy huomata, että vain yksi näistä RNA-molekyyleistä, mitä tuosta yhdestä geenistä voidaan valmistaa, niin voidaan muuttaa proteiiniksi. Eli ainoastaan tämä lähetti RNA on muutettavissa proteiineiksi. Eli geeni onkin parasta määritellä siten, että se on tietty pätkä DNAta, joka koodaa jotain RNA-molekyyliä. Ja nämä lähetti RNA-molekyylit on muutettavissa proteiineiksi. Mutta siellä voi syntyä siis myös muita RNA-molekyylejä, kuten vaikkapa tätä siirtäjä-RNAta, jota tätäkin sitten itse asiassa tarvitaan tässä proteiinisynteesissä, ja myös sitä ribosomaalista RNAta tarvitaan proteiinisynteesissä. Mutta monet RNA-molekyylit voi toimia vaikkapa entsyymeinä, ja niin edelleen. Eli Tähän mennessä me opimme, että enzymit ovat aina proteiineja, mutta itse asiassa enzymeinä voi toimia myös jotkut RNA-molekyylit ja niin edelleen. Mutta palataan nyt tähän DNAn pakkautumiseen vielä hieman tarkemmin. Eli yhdessä solussa on 46 DNA-molekyyliä ja yhdessä solussa tuota DNAta on melkein kaksi metriä. Se on valtava määrä ja se tarkoittaa, että tämä DNA-ketju pitää pakkautua hyvin hyvin tiiviisti. Ja tämä DNA pakkautuukin monella eri tasolla. Mutta tarkastellaan, tai otetaan nyt tarkastelu yksi taso, ja valitaan täältä vaikka tämmöinen pieni alue, josta, jota tarkastellaan ja josta pidetään nyt vähän tarkempi kuva tuonne alle. Eli itse asiassa, niin kuin mä jo maininnut aikaisemmin, niin tuo kromosomi koostuu siis DNA-rihmasta, mutta siinä kromosomissa on myös mukana kaikenlaisia proteiineja. Eli se ei ole pelkkää DNAta ja siellä kromosomissa mukana olevat proteiinit osallistuu siihen DNA-pakkautumiseen. Ja nyt minkä mä tuolta äsken ympyröin osaan, niin se DNA-ketju, jos sitä katsotaan vähän tarkemmin, niin tässä on se DNA-ketju, niin se olisi tälleen pakkautunut vähän väliä. Pari kierrosta aina ympäri ja sitten taas jatkuu ja pari kierrosta ympäri ja näin. Ja tämä on pakkautunut niin sanotun histoniproteiinin ympärille. Eli tällä keskellä on histoniproteiinia. Tai itse asiassa siellä on useita erilaisia histoniproteiineja, jotka muodostavat tämmöisen proteiinikompleksin. Mutta tärkeintä nyt on, että tämä DNA pyörähtää tämän histoniproteiinikompleksin ympäri kaksi kertaa. Ja sitten jatkuu taas vähän matkaa, ja sitten taas tulee seuraava histoni-proteini-kompleksi, johon taas tämä DNA pyörähtää pari kertaa ympäri, ja näin pakkautuu yhä tiivimpää ja tiivimpää. Ja tätä kompleksia, johon, jossa on DNA ja histoni, niin tätä kutsutaan nukleosomiksi. Ja katsotaan nyt hieman tarkemmin tuota nukleosomin rakennetta tämmöisenä kolmeulotteisen mallin avulla. No tähän nyt voidaan ensiksi rakentaa tämmöinen kolmiulotteinen malli tuosta histoniproteiinikompleksista. Eli täällä on neljää erilaista proteiinia, jotka muodostaa tämmöisen histoniproteiinikompleksin. Näin proteiinin rakenteisiin, primaarirakenteeseen, sekundaarirakenteeseen, tertiaari- ja kvartaarirakenteeseen voi tutustua kemian kakkoskurssin videoissa. Mutta tässä nyt on tämä histoni-proteiini-kompleksi, ja tämän histoni-proteiini-kompleksi ympärille se DNA kiertyy täällä nukleosomissa kaksi kertaa. Ja nyt tähän kuvaan, jos laitetaan tämä DNA näkyviin, niin se näyttää tältä. Eli DNA on tässä tämmöisenä valkeena tai harmaana pätkänä. Ja tosiaan se pyörähtää tähän histoni-ympärille kaksi kertaa, ja tätä kompleksia, histoni-DNA-kompleksia, kutsutaan nyt nukleosomiksi. Ja jos tältä sivusta katsotaan hieman, niin huomataan, että siellä on tosiaan kaksi kertaa tämä DNA-kaksoisjuoste pyörähtänyt se ympäri. Eli jos ajatella, että täältä tullaan, sitten pyörähtää tuossa kaksi kertaa, ja sitten täältä taas jatkuu se DNA-rihma. Eli tämmöistä on se DNAn pakkautuminen sinne kromosomeihin.